Tervetuloa katsomaan veneenrakennussarjan 3. osaa. Meillä on ollut käsillämme tässä aika iso ongelma. Ihan niinku siitä lähtien, kun vene valmistui, josta on nyt 2 vuotta jo. Meinaan, vanerivene on ollut ihan siikaa hidas. Kuten edellisessä videossakin näkyy, se ei liikkunut kuin jotain 10 kilsaa tunnissa. Ja ainoa ratkaisu tähän, no tietenkin, isompi moottori. Hommattiin sitten nettiveneestä 15 heppanen Evinrude, vuosimallia 68. Eihän se suoriltaan todellakaan toiminut, mutta pitkän värkkäyksen jälkeen vihdoin on aika viedä tää vene vesille ja näyttää koko maailmalle, mihin tää pystyy. Joo, ihan näin simppeliä tää ei kuitenkaan ollut. Ensimmäiset 2 venevideota sijoittuu vuoteen 2021. Nyt on vuosi 2023, eli siitä on jo 2 vuotta. Mitä on tapahtunut siinä välissä? Nyt se toimii! Tää mistä syö kaasua? Lupaavasta alusta huolimatta ei Evinrude toiminut kuten pitäisi. Aika oli nimittäin tehnyt koneelle temppunsa, ja kun vene laskettiin vesille, huomattiin, ettei koneesta tullut lähellekään 15 hevosvoimaa. Selvisi, että kone kävi vain 1 sylinterillä. Ne ovat vihdoin täällä. Korjausosat. Päästään vihdoin vesille. Moottorista oli siis hajonnut katkojen kärjet ja sytytyspuolet. Alettiin asentaa uusia osia. Nyt vituttaa, meidän vauhtipyörä räjähti, kun meidän piti avata tää moottori, että me saadaan näitä sähköosia uusittua, koska näissä on jotain vikaa, kun meidän toinen sylinteri ei toimi ollenkaan. Niin tää meidän vauhtipyörä, tää meni 1000 palasiksi. Täältä irtosi tää keskihomma ja tää lohkesi tuolta reunalta ja tää on ihan paska. Nyt, jos meidän teoria pitää paikkansa, niin se lähtee irti. Se on vihdoin irti. Tämmönen. Meni varmaan tunti irrottaa. Yli. Koska me jatkettiin sitä tänään. Tänään on mennyt pelkästään tunti. No niin, aika installaa uutta elektroniikkaa. Ai, että se on muuten nättiä. Katso kuinka kiiltävä. Harmi vaan, että me ei tulla näkee sitä niinku ikinä, kun se on tuolla välissä. Okei, ette voi väittää, etteikö nyt olisi ihan hemmetin nättiä. Täällä on niin kiiltävät nämä uudet kelat ja konkkia ei saatu uusittua. Ei löytynyt voimakoneelta ainakaan. Ja toivottavasti ne toimii. Tuolla on uudet katkojen kärjet. Mä en ollut ihan 100% varma, miten tää pitäisi säätää. Ne näyttää olevan mun mielestä nyt ihan hyvissä säädöissä, mutta jos tää ei toimi, me otetaan vauhtipyörä pois. Tällä kertaa me ei laiteta sitä niin tiukalle, ettei sitä saa siitä enää ollenkaan pois. Ja säädetään uudestaan. Kyllä tästä hyvä tulee vielä. No niin, käytiin tuossa vesillä testaamassa. Tää moottori toimi jotain 3 minuuttia ja lopetti toiminnan. Ja sitten sen jälkeen mä koitin vielä vedellä sitä uudestaan käyntiin ja se ei millään lähtenyt käyntiin. Katos tätä. Meidän vauhtipyörä ei ole enää kiinni ollenkaan koneen kampiakselissa. Tai niinku, toivottavasti ei ole kampiakseli poikki, mutta sekin on mahdollista periaatteessa. Se aina välillä ottaa. Nyt se esim. Kun mä pyörin tätä propelleria, niin pyörii kampiakselikin. Mut välillä ei tuu yhtään. Se on hyvin satunnaista. Nyt se ei niinku enää taas pyöri. Okei, otettiin nyt vauhtipyörä pois ja huomaatteko, että tästä puuttuisi jotain? Joo. Meidän kiila, joka pitää siis yhdistää tämän vauhtipyörän tähän akseliin, kampiakseliin, se meni suoraan poikki. Eli joo. Ja kun tää startataan tää kone tosta vauhtipyörästä, niin sitä saa nyt mitenkään pyöritettyä sitä konetta, kun toi on toi kiila.
Älkää ostako 60-luvun moottoreita, ne on huonoa metallia. Joo. Ja siis mä en tosiaankaan tiedä, että millä irveellä me saadaan se tuolta pois. Toi vanha kiila. Se vanha kiila on tässä mun kädessä. Niin, mutta kun tuolla on sen kiilan toinen puolisko kiinni vielä. No se on kyllä varmaan lisää leikkausta. Kaiken tämän säädön jälkeen lopulta saatiin kuin saatiinkin moottori toimimaan. Yksi juttu oli jäänyt kuitenkin vielä tekemättä, nimittäin isompi moottori vaatii myös isomman moottoritelineen. Sen takia ryhdyttiinkin rakentamaan vielä reippaasti suurempaa moottoritelinettä ja aukkoa. Lähdetään veneelle. Okei, se veri selitä nyt, mitä me ollaan tekemässä. Me ollaan menossa kuvaamaan aika räyhäkkäitä ohiajoja. Eli noi menee vähän meitä lujempaa ja kuvaa meitä samaan. Ajetaanko me sinne niinku seuraavalle karille tavallaan? Ajetaan siihen, missä on ne portit. Okei. Oletteko valmiita? Kukaan täällä ei yllättynyt, paitsi Severi vähän yllätty, että tää hyytyi, mutta minä en. Se oli kun tuolla tuli vähän isompi aaltoi, niin meidän oli pakko vähän
hidastaa. Ja mä hidastin liian nopeasti, niin toi hörppäs vettä.